Koronapandemian vuoksi etäkokouksessa. Kiitos rokotusten, olemme tänään täällä tekemässä päätöksiä jälleen kaupungin talolla. Ja Dekhan. Joo, kiitos, kiitos. Hyvät valtuutetut sekä kaupungin. Kannatan täysin Rokkasen sekä nuorisovaltuuston puheenjohtaja Filip Kotlevskin puheenvuoroa tästä asiasta. Vantista ruokapalvelusta on julkaistu paljon negatiivista uutisia tässä kuussa eri valtamedian alustoilla, muun muassa Ilta-Sanoma, Helsingin Sanoma sekä Yle. Ratkaisuksi on esitetty vain 400 000 euroa kaupungin kouluruokailun kehittämiseen. Ei enempää rahaa, ei paljon pyydettyä kilpailutusta, ei Vantin ateriapalvelun johtajan vaihtoa, joka väittää ylimielisesti kaikkien lapsien valehtelevan kouluruuasta kuvatodisteineen ruoan todella heikosta laadusta. Sen sijaan, että ottaisi nöyrästi viattomia rehellisten lasten palautteet vastaan ja lupaisi yrittää kaikkensa ruoanlaadun parantamiseen ja tiedottamisesta asiasta. Tässä muutama sitaatti valtamedian artikkeleista koskee Vantaan lapsiystävällistä mallia sekä Vantin hienosta ruokapalvelusta. Ilta-Sanomat: raakaa lihaa, märäntyneet perunat, ötökät salaatissa. Koululaiset jyrähtivät kouluruoan laadusta Vantaalla. Vantaan nuorisovaltuusto vaatii kouluruokapalveluiden kilpailutusta vastauksena kouluruokaa pinaaviin ongelmiin. Raaka liha, märäntyneet perunat, kesken loppunut koululounas, ötökät salaatissa, hiukset ruoan seassa ovat monelle vantaalaiselle nuorelle arkipäivää. Toisessa tapauksessa kävi ilmi, että kouluruoka ei aina riittänyt kaikille Peltola yläkoulussa, sekin vielä. Nuorisovaltuuston mukaan kilpailuttamalla ruokapalveluiden tuotto julkisten ja yksityisten palveluntarjoajien välillä saataisiin kustannuskilpailussa nostettua laatukriteeriä. Kouluruoka ajaa massoittain oppilaita lähi-Alepaan lounastunnilla. Kouluruoka tehdään pääkaupunkiseudulla pienellä budjetilla ja se näkyy. Oppilaat ovat äänestäneet jaloillaan ja yhä useampi heistä löytyy ruokatunnilla lähikaupasta. Yle: ötökkä keitossa, mätiä perunoita ja kesken loppuva ruoka. Oppilaat kypsyvät Vantaan kouluruokailuongelmiin. Kaupunki kiistää, yllätys, yllätys. Nuorisovaltuuston mukaan syynä kouluruoan heikko laatu ja se, että valtuuston vuosi antamassa palautteesta huolimatta laatu ei ole parantunut. Myös kasvisruokapäivinä on tullut paljon palautetta, että ruoka on syömäkelvotonta. Helsingin Sanomat: kasviruoka on myös syynä siihen, että 15-vuotiaat Aapo, Lenni ja Jesse ovat tulleet kauppaan kolmikkoesintoon jutussa pelkillä etunimillään, koska ovat kauppareissulla omine lupineen. Ostan lihiksen ja megiksen, suluissa Megaforce energiajuoma, kertoo Aapo. Siis Vantaa pakottaa lapset käyttämään ne vähäiset rahat, mitä heillä on jäljellä, ostamaan epäterveellistä ruokaa ja energiajuomaa kaupasta, jotta jaksavat koulussa, kun ei ole tarjolla oikeaa ruokaa. Vantaan nuorisovaltuusto vaatii kaupunkia kilpailuttamaan kouluruoan, sillä sen mukaan ruoanlaatu on heikko. Ateriapalvelusta vastaava Vantti kiistää nuorten väitteet. Syyskuussa virassa aloittaneen Vantti ateriapalvelujohtaja Hanna-Kaisa Hanpään mukaan kouluruoka on Vantaalla laadukasta. Ja kuulemma nuorisovaltuuston puheenjohtajan mukaan Vantti on aiemmin luvannut parannuksia, mutta vielä parannukset eivät ole lautasella näkyneet. Tästä on niin monta vuotta jatkunut ongelma. Uskon, että ruoan toimittaja tietää niistä, koska niistä on puhuttu suoraan. Lupauksista huolimatta mikään ei ole muuttunut. Meillä ei ole minkäänlaista luottamusta kyseistä yhtiötä kohtaa tässä pisteessä. Olemme niin monta vuotta vääntäneet tästä asiasta. Vantin ateriapalvelujohtaja Hanna-Kaisa Hanpään kehtaa vielä kieltää kaikki oppilaiden antamat palautteet ja kuvatodisteet ruoan laadusta. Hanna-Kaisa antaa ymmärtää, että opiskelijalapset valehtelisivat asiasta. Ainakin STP ja vasemmistovaltuutettujen mielestä ongelma ratkeantamalla lisää veronmaksajien rahaa tähän korruptoituneeseen yritykseen, joka ei ole osannut tehtävänsä vuosi eikä parantanut yhtään mitään. Ei ihmekään, että Vantaan koulussa kertyy viikoittain satoja kiloja hävikkiruokaa. Ruoka on lapsen hyvinvoinnin tärkein asia ja siihen on panostettu vähiten. Lapsiystävällinen kaupunki tosiaan. Täällä myrkytetään lapsia märäntyneillä ja raoilla ruuilla, eikä lasten avunhuuntoa vastata muulla kuin kielteisesti ja ylimielisesti, sekä väitetään heidän valehtelevan ongelmistaan. Tämä ruoka on elintärkeä, vaikuttaa oppimistulokseen, fyysiseen terveyteen sekä mielenterveyteen. Ja 3 minuuttia. Vantaan kaupunki todistaa, että Suomessa lasten myrkyttäminen on täysin laillista toimintaa Suomessa, eikä suurinta osa valtuutettua näitä kiinnostavaa asia ollenkaan. Valta kuuluu lapsille, kiitos. Ja Norra. No niin, malttia, ystävät. Iso kiitos nuorisovaltuustolle, että nostitte kouluruuan budjettineuvottelujen ykkösaiheeksi. Sitten on vuorossa Valta kuuluu kansalle -valtuustoryhmän puheenjohtaja Milad Dekhan. Hyvät valtuutetut, kaupungin johto sekä vantaalaiset. Maailmassa on kyllä tapahtunut kummia viime vuosien aikana, kuten muut puolueet jo tässä mainitsikin. Vielä kummempaa kuitenkin on tapahtunut täällä Suomessa.
Samalla kun sähkö ja ruoka on kallistunut täällä Suomessa, on kyseisten palvelutarjoajien yritykset tehneet ennätysvoittoja. Mistähän se johtuu? Mutta ei siitä sen enempää. Haluan ensimmäistä kertaa kehua kaupunkia velkojen hienosta lyhennyksestä, innovatiivisista hankkeista sekä tärkeiden investointien tekemisestä. Korjattavaakin olisi esimerkiksi katuturvallisuudessa sekä vieraskielisten muuton hillitsemisessä segregaation estämiseksi, mutta ne on jo käyty läpi. Kerron nyt, mihin ensisijaisesti olisi tärkeintä sijoittaa kaupungin rahat ja välittömästi. Isoin ja paras sijoitus tulevaisuuden kannalta ei ole ratikkahanke, vaan lapset. Lapset ovat maamme tulevaisuus ja siksi tärkein sijoituskohde. Tässä puheessani puhun niiden lasten puolesta, joita kaupunki ei kuuntele ollenkaan. Vantaa on nyt viime aikoina markkinoinut jatkuvasti itseään lapsiystävällisenä kuntana, jossa tavoitteena on jokaisen lapsen hyvä elämä. Tuon nyt esille, miten tekopyhää ja välittämätöntä Vantaan kaupunki on kuitenkin lasten hyvinvointia kohtaan. Unohdetaan korona-ajan lapsien törkeä oikeuksien loukkaaminen laittomilla sekä hyödyttömillä maskipakotuksilla, joista aiheutui merkittäviä terveysongelmia lapsille. Isoin niistä uutisten mukaan oli maskipään särky sekä väsymys. Unohdetaan myös lapsien painostaminen nyt selvästi todettuun turhiin korvausvastuuttomiin sekä riskialttiisiin koronarokotuksiin. Tämän päälle vielä, että lapsille tarjotaan kuuluisaa syömäkelvatonta Vantin kouluruokaa, joita ei edes riitä aina koululaisille. Nämä lapset, joille tämä ruoka voi olla päivän ainoa lämmin ruoka, jotka ovat osa tämän kaupungin ja tämän maan harvinaista tulevaisuutta, arvostetaan antamalla selkeästi huonompaa ruokaa tarjolle kuin murhaajille ja raiskaajille vangeille täällä näin. Miten kukaan voi oikeuttaa sitä, että vangit syövät paljon kehuttua ja paljon parempaa ruokaa kuin lapset pitkään täällä Vantaalla? Eikö se ole hyvä, että se loppuu kesken? Joo, kerro lisää vaan. Tämän päälle vielä avilta saatu 800 000 euron uhkasakko Vantaan kaupungille koskee lastensuojeluasiakasturvallisuutta, niin ymmärrätte varmaan, miksi Vanta ei ole lapsiystävällinen kunta, vaan päinvastoin lasten painajaiskunta. Rahaa riittää kyllä tarvittaessa yli 500 miljardia ratikkahankeinvestointiin, mutta ei maamme arvokkaimpaa investointiin lapsien kouluruokaan kuin hiluja, ja sekin takaisin huonon maineen saaneen Vantin ruokapalveluun. Vanta ei suostu kuuntelemaan nuorisovaltuutettuja ja oppilaiden jatkuvaa hätää kouluruoan ongelmista ja sen kilpailuttamisesta eikä kenenkään muunkaan hätää. Vantaa saattaa alkaa puuttumaan isoihin ongelmiinsa vasta kun niistä on laajasti uutisoitu tai tulee 1 000 000 euron uhkasakkoja asioista. Mainittakoon kuitenkin vastapainoksi kiitokset siitä, että päiväkotien ongelma ja tilannetta on parannettu hyvin. Toivottavasti tämä puhe paljasti, minkälainen tekopyhyys kuitenkin täällä vallitsee tietyissä asioissa, ja että jatkossa lapsia, varsinkin nuorisovaltuutettuja, kunnioitettaisiin ja ennen kaikkea kuunneltaisiin heidän asioissaan. Ja että rahaa löytyisi nuorille enemmän jatkossa, koska he ovat meidän ylivoimaisesti arvokkain, isoin ja tärkein sijoitus tulevaisuuden kannalta. Valta kuuluu kansalle, mutta myös lapsille ja nuorille. Kiitos. Kiitoksia. Ja nyt olemme kuulleet valtuustoryhmien puheenjohtajien puheenvuorot. Tässä kohdassa kuulemme vielä.